Sen lisäksi, että asennemuija on hyvältä kuulostava titteli, niin se on myös mun yrityksen nimi. Mä kokeilin, että meneekö se läpi patentti- ja rekisterihallituksessa, ja meni. Mä olen kirjoittaja ja puhetaiteilija. Puhetaiteilija siksi, koska mä en ole tarpeeksi hauska ollakseni stand-up-koomikko, ja en kuitenkaan myöskään riittävän akateeminen ollakseni sellainen vakavan sorttinen luennoitsija. Niin siksi puhetaiteilija. Vuonna 2016 mä irtisanouduin mun vakituisesta päivätyöstäni myyntiedustajana tullakseni merkittäväksi suomalaiseksi kirjailijaksi. Sinä keväänä mä karkasin Kööpenhaminaan kirjoittamaan kaunokirjallista teostani Vahvan kaltainen. No, kyseinen teos ei koskaan saanut kustannussopparia, mikä sattu, mutta mä opin ilmaisemaan itseäni kirjallisesti plus. Mä kelasin, että mikä olisi anarkistisinta, mitä 30-vuotias nainen voi tehdä, ja se on, että vähät välittää siitä, ettei saa kustannussopparia ja lukee oman kaunokirjallisen teoksensa itse äänikirjaksi. No, luin ja julkaisin sen oma kustanteena. Samaan aikaan mä aloin puhumaan tilaisuuksissa ja popularisoimaan tiedettä, koska mä oon tiedennörtti. Tai tiedefani, enemmänkin fani. Syksyllä 2017 mä pidin mun ensimmäisen röyhkeyskoulutilaisuuden EVA. Ja sen liput varattiin loppuun alle 2 minuutissa. Samana syksynä mä aloitin myös TV-ohjelman Hyvät ja huonot uutiset käsikirjoittajana, koska miten hyvin mä sovinkaan käsikirjoittamaan ohjelmaa, missä yhdistyy tiede ja vitsihuumori. Tammikuussa 2018 alkoi näyttää siltä, että vajaa 2 vuotta aikaisemmin päivätyönsä jättänyt muija, eli meitsi, on onnistunut työllistämään itse itsensä tuottamalla tarinoita ja ajatuksia toisille nautittavaksi. Ja niin mä sitten pistin pystyyn oman yritykseni. Viimeisimpänä uutena projektina mulla käynnistyy joulukuussa 2018 podcast yhdessä Kaisa Merelän kanssa nimeltä Himokast. Siinä me puhutaan seksistä ja seksuaalisuudesta, koska meidän mielestä se on tärkeä osa ihmisen mielen ja kehon hyvinvointia. Plus siitä aiheesta on aivan liian vähän lempeää, ymmärtäväistä ja iloista infoa tarjolla. Mä olen Jenni Janakka, asennemuija, ja mä haluan tehdä töitä sen äärellä, että me opittaisiin ymmärtää paremmin ihminen ja elämä. Apunani mä käytän tieteen ammattilaisten julkaisuja ja vitsihuumoria.